Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Tänään minä haluaisin puhua erästä epämiellyttävästä asiasta, jota on päässyt tapahtuu. Nimittäin ulottuvuus-nimisellä Discord-palvelimella minua esitetään. Täällä on henkilö saanut YouTuberankin, ja tämä kyseinen henkilö en ole minä. Kun minä otin yhteyttä tähän Rebekka-nimiseen ylläpidon jäseneen, minut bännittiin tältä palvelimelta, joten minusta tuntuu, että tämä kyseinen henkilö on jollakin tavalla mukana tässä juonessa. Minä en tiedä, minkä takia tällaista tapahtuu tai kuka minua tällä hetkellä esittää, mutta älkää ihmeessä uskoko, että kyseinen henkilö olisi minä. Jos te haluatte tietää varmasti, että kuka minä olen, niin minun Discord-serverin linkki on minun videon deskissä. Kun te liitytte siitä minun palvelimelle, te voitte nähdä minut siellä ylläpitolistassa. Ja tämän kaverin numerosarja on eri kuin minun numerosarja. Älkää ihmeessä uskoko kaikkia henkilöitä, jotka väittää olevansa minä, koska minä olen huomannut, että ihmiset on ruvennut tekemään sitä jostain syystä. Ja ulottuvuusservulle, jos tässä on tapahtunut joku väärinkäsitys, minä haluaisin mahdollisimman nopeasti selvittää sen, ja minä toivoisin, että te poistatte tämän henkilön, joka esittää olevansa minä. Minä ymmärrän, minä tuun servulle nopeasti ja sanon, että hei, teillä on väärä tupu täällä, niin kuin tämä kaveri esittää minua ja sitten mut bännitään. Minä ymmärrän sen hyvin, että on tapahtunut tällainen sekaannus, mutta jos tämänkin videon jälkeen siellä ei tapahdu muutosta, niin minä olen hieman huolissani asiasta ja rupean epäilemään, että tämä ylläpito saattaa olla jollakin tavalla kiinni tässä juonessa. Mutta toistaiseksi minä uskon, että tässä on tapahtunut vain yksinkertainen sekaannus ja toivotaan, että myös saadaan tämä tämän ylläpitotiimin kanssa selvitettyä kunnolla. Ja ihmeessä, jos teidän serverillä on joku tubuniminen ja se ei ole esimerkiksi tämän minun serverin ylläpitäjälistassa tämä minä, tai sitten tämä numerosarja on eri kuin minulla, niin älkää ihmeessä uskoko tätä henkilöä tai mitään, mitä se sanoo minuun liittyen, ja suoraan vaan bännätkää henkilö, koska hän selvästi valehtelee siitä, että hän mukaan olisi minä. Tällä kertaa ei muuta. Ikävää, että me joudun tekemään tällaisen nopean ilmoitusvideon asiasta, mutta hei, huomenna tehdään jotain kivaa. Näkylään! Videon loppuun haluaisin vielä ilmoittaa, että minä olen kuullut, että henkilöistä, jotka liittyy tälle palvelimelle, tehdään kopioita. Eli henkilöt, jotka tälle palvelimelle on joskus liittynyt, niin niistä tehdään feikkejä versioita itsestään. Ainakin minulle on nyt tullut pari tyyppiä sanoa, että hei Tubu, minä huomasin, että täällä on feikki sinä, ja nyt kun minä olen ollut palvelimella, minusta on tehty feikkiversio. Minä en voi suositella tätä palvelinta tällä hetkellä kenellekään. Tuo vaikuttaa hyvin epäilyttävälle, mitä siellä on tapahtumassa, ja minä yksinkertaisesti vaan kehotan teitä ainakin toistaiseksi pysymään poissa tältä palvelimelta. Tällä kertaa ei muuta. Minä selvitän asiaa itse näkyllään.